No heipä hei arvoisa videon katsoja. Joo, mulla oli toi vlogisarja tossa ja hyvin se lähti käyntiin, sai katsomiskertoja ihan kivalla määrällä, mutta se ongelma, miksi mä en ole pystynyt sitä jatkamaan, ei johdu periaatteessa kameratekniikasta, mutta käytännössä se kyllä hyvinkin pitkälle johtuu siitä, koska tämä tekee yksinkertaisesti liian hyvää laatua. No mä en tiedä laadusta siis sinänsä, että onhan se hyvin pikselöitynyttä ja se on hyvin häiriöherkkää, siellä on artifakteja ja niin päin pois, mutta ongelma on siinä se, että tämä minun tietokoneeni tuolla ei jaksa editoida tarpeeksi hyvin sitä materiaalia, jota tämä tuottaa. Ja mä meinaan kyllä jatkossakin kuvata tällä ja sitten mä käytän handbrakea, mutta se, että mä teen sitä vlogia ja videot on sitten tyyliin ei niin väliä ja niissä ei oikein mitään muuta pointtia kuin se, että mä kuvaan sitä, kun mä herään, mä tuun töistä, teen aamupalaa, puran kauppakassia. Se toistaa aika paljon itseään. Mullahan oli tässä jo ennen tätäkin vlogiprojektia, niin mulla oli jo aikaisemmin samankaltainen vlogiprojekti. Tosin mä tein sitä lähinnä ulkona. Ja sieltä siinäkin on niinku just, että vlogi 1, 2, 3, niin päin pois. Niin silloin se oli paljon kivempaa, kun oli semmoinen laite. Itse asiassa mä taisin kuvata sitä lähinnä tällä. Tämä on se mun zoomikamera. Niillä on oma. Tämä on minun. Niin toi tekee 25 megasta bitrateä. Niin se on ihan okei vielä full HD:nä. Ja siis sinänsä, niin, että jos mä teen paljon tavallaan 4K 60 freimiä ja 100 megabittiä bitrate, niin se tarkoittaa lähinnä silloin sitä, että siihen editointiin menee ihan turhan kauan aikaa. Mun on vaikea editoida nimenomaan, koska vaikka mä teen siitä proxyn, eli tämmöisen heikompi laatuisen videon, jota mä käytän siinä videon edittivaiheessa, niin jopa niiden tekemiseen menee turhan kauan aikaa tällä tekniikalla, mikä mulla nyt tuossa pöydällä on. Niin mä luovun tästä vlogista. Mä rupean tekemään, mä haluan tehdä videoita todella paljon. Se on jostain syystä mulla semmoinen, että mun täytyy tehdä videoita. Ei siinä mitään. Ja mä teen niitä. Ja ne on tyyliin vlogeja suurin osa. Nyt siitä tulee puhuvaa pääteeten tämmöistä näin aika paljon jatkossa. Mut se on just sillain, että mä en panosta, näin mä nytkään on panostanut, mä käytän sen videoeditin kautta ja sit tavallaan korjailen jotain tyhmiä sanomisia tai jotain semmoista vähän siistin sitä ulkoasua. Se on ollut mulla niinku se pointti tohon edittiin. Mut tosiaan niinku mä haluan tehdä semmoista materiaalia, jossa mun ei hirveästi tarvitse käyttää sitä edittiä. Mä haluaisin tehdä sillä tavalla, että mä vaan lähetän valmiin videon YouTubeen ja sieltä se menee sitten LPR-ryhyyn ja et cetera. Niin mä haluan, että sinne ei tulisi mitään outroja, ei tulisi mitään introja, ei tulisi mitään otsakkeita. Se vaan menisi. Se vaan menisi niin kuin semmoisenaan. Ja mä veikkaan, että teillekin se käy. Et silloin kun mä teen sitten just vaikka puhuva pääjuttuja ja vähän tämmöisiä niin kuin vakavampia videoita, niin niihin mä sitten lisään näitä juttuja. Mutta sitten just niin kun tulee tämmöisiä niin kuin vapaammin
kuvattuja juttuja, niin niihin ei oikeastaan tarvitsisi hirveämmin sitä edittiä käyttää. Varsinkin jos mä teen tällä näin, niin mä editillä yhdistän ne pätkät, mutta en sitten ehkä muuta. Kun mä en siis, mulla on harkinnassa nyt uskon, mä yritin ostaa tuossa Alder Lakein, mutta sitten tuli, että ei. Se, että on kohta tulossa seuraava versio Inteliltä, ja mä ikävä kyllä joudun Inteliä käyttämään, koska editti on kuitenkin se tärkein homma, mihin mä nyt tarvin tehoa. Ja AMD ei edes nämä 3D:t ole periaatteessa suunniteltu edittiin. Threadripper on ihan oma juttunsa, mutta mä en halua ostaa Threadripperia sen takia, koska se ei tue vieläkään DDR5. Ja jos mä nyt ostan Threadripperin, niin sitten mulla on lankku, johon ei ole tulevaisuutta tavallaan, että se ei ole tulevaisuusvarma päivitysten suhteen ja näin poispäin, koska siellä tulee pullonkaulakseen muisti, vaikkei sillä ole nyt väliä, mutta 3 vuoden päästä sillä tulee olemaan, ja jos mä panostan 5 000 pelkästään prosessoriin, niin kyllä mä haluan, että se on silloin tulevaisuusvarma alusta. Niin mä menen nytten näillä joillain leikeillä, i9, kun sieltä on nyt tulossa sitä uutta leikkiä. Mä en nyt muista että mikä se oli, mutta Alder Lakein seuraava versio periaatteessa. Niin mä odotan ainakin siihen ja sit mä päivitän. Ja sit saattaa tää tilanne taas muuttua, että sit se editti, siitä tulee paljon jouhevampaa, niin sit tehdään sit taas niin. Mun nyt tehdään näin.